Mitä nyt? Nyt jäit kiinni itse teosta, Lutka. Minun sanovat hulluksi. Herra Jumala. Mitä pirua sä teet meidän makuuhuoneessa? Kun mun piti pattereita katsoa. Ja silloin kun tullaan omilla avaimilla suoraan makuuhuoneeseen, haukkuu rovaa Lutkaksi. Anteeksi nyt kamalasta, kun mä luulin, että... Stop! Hei! Luulit mitä? Mitä täällä tapahtuu? No ei aavistustakaan. Siis... Hei! Stop siihen paikkaan!